Olen Johanna Vaattovaara ja toimin suomen kielen professorina Tampereen yliopiston informaatioteknologian ja viestinnän tiedekunnassa. Suomen kielen professori, siis kieliasioiden ylin asiantuntija. Tämä on kenties ajatus, joka tulee ensimmäisenä mieleen kaltaisestani henkilöstä, joka tutkii, kehittää ja opettaa kielialaa. Tutkimuksessani olen kuitenkin erikoistunut näkökulmiin, joissa kieliasiantuntijuuden asetelma käännetään ikään kuin päälaelleen. Mitä opittavaa kielen tutkijalla ja kielen tutkimuksella on niin kutsuttujen maalikoiden tai erilaisten ammattikuntien kielitietoisuudesta ja kielitiedosta? Miten kieliyhteisöjen kielitietoisuuksia voidaan erilaisissa konteksteissa tutkia ja mitä tämä tutkimustieto kertoo yhteiskunnallisista muutoksista? Miten kielikäsityksistä saatavaa tutkimustietoa voi tai tulisi hyödyntää esimerkiksi kielikoulutuksen kehittämisessä? Entä millä tavalla kieli käyttäjiensä suissa ja näppäimistöissä muuttuu? Tämän tyyppisiä kysymyksiä tutkitaan sosiolingvistiikaksi nimitetyllä tutkimusalalla, jota edustan. Jokainen kielen käyttäjä on myös kielen uudistaja ja kielellisen vallan käyttäjä. Voisikin sanoa, että kieliyhteisöjen käytänteissä vallitsee ennen kaikkea kansanvalta. Kielen käyttöä voidaan kyllä ohjailla, kieliä ja niiden normeja voidaan opettaa ja normeista päättävissä elimissä säätää, mikä kirjakielen normien mukaisesti on oikein tai väärin. Mutta arkinen kielellinen toimintamme rakentuu myös monenlaisten muunlaisten kuin ylhäältä päin asetettujen normien varassa. Hiljaisen sosiaalisen tiedon ja vuorovaikutuksissa kehkeytyvien normien ohjaamana. Näistä sosiaalisista säännöistä emme olekaan välttämättä yhtä tietoisia kuin kouluopetuksen tuella omaksuttavista, vaikkakin myös niin sanotusti alhaalta päin muotoutuvista normista. Toisenaan avoimestikin neuvotellaan tai kiistellään, tai niistä voidaan tulla tietoiseksi esimerkiksi, jos tutkija niistä kysyy. Otetaan tästä yksi esimerkki. Damn aloittaa minulla hitaan pohdiskelevan lauseen, kun joku vähän isompi juttu menee pieleen ja alan hitaasti ymmärtää sen. Tähän tapaan analysoi eräs satunnainen keski-ikäinen nainen sitä, miten ja millaisissa yhteyksissä hän toisinaan mieltää käyttävänsä englannista lainattua voimasanaa damn osana suomen kielen käyttöään. Tämä on myös esimerkki siitä, miten meille sosiaalisessa kanssakäymisessä on kielellinen luovuus, kuten kielien ylittely, tavanomaista. Hyödynnämme huomaamattamme kielellisiä resursseja yli kieli- ja murrerajojen tilanteisista ja yksilöllisistä tekijöistä riippuen. Meillä kaikilla on sosiaalinen asiantuntemus siihen, millaiset kielelliset valinnat minkäkinlaiseen viestintätilanteeseen sopivat, ja sikäli jokainen kielenkäyttäjä on myös omanlaisensa kielen asiantuntija. Sosiaalisessa mediassa ja arkipäiväisessä viestinnässä hyödynnämme myös erilaisia viestintävälineiden mahdollistamia multimodaalisia aineksia. Moni onkin juuri sosiaalisen median mukanaan tuomasta kielellisestä kirjosta ja epämääräisyydestä huolissaan. Esimerkiksi vierasperäisiä aineksia saatetaan pitää merkkeinä kielen rappeutumisesta. Itse olen tutkinut englanninkielisten voimasanojen ja sanan please integroitumista suomen kieleen. Nämä tutkimukset ovat osoittaneet, etteivät englannista lainatut ilmaisut niinkään korvaa kotoperäistä sanastoa, vaan asettuvat kotoperäisten rinnalle, tuottaen tiettyjä kontekstisidonnaisia sävyjä ja sosiaalisia merkityksiä. Voisi sanoa, että toisista kielistä lainaamisessa kyse on hieman vastaavan kaltaisesta ilmiöstä kuin vaikkapa syömiseen liittyvissä trendeissä. Sushi on tullut makaronilaatikon rinnalle ja sitä tuntuu olevan tarjolla joka paikassa, mutta se ei ole syrjäyttänyt kotimaista perusruokaa. Tosin kaikki eivät sushia syö, eivätkä kaikki suhtaudu kielten ylittelyynkään sallivasti. Kieli ei ole muusta toiminnasta irrallinen elementti, vaan se on kaikkeen integroitunutta sosiaalista toimintaa. Kielellisinä toimijoina erilaisissa verkostoissa ja tilanteissa muovaamme omia kielellisiä valintojamme ja tulemme vaikuttaneeksi myös toisten kielenkäyttöön. Kielen joskus pienienkin yksityiskohtien avulla voimme osoittaa olevamme osa jotakin joukkoa, irtisanoutua toisista, kutsua toisia osallisiksi tai vastaavasti sulkea toisia ulos. Vaikka kahta täysin samalla tavalla kieltä käyttävää yksilöä ei ole, kielenkäytön sosiaaliset normit muodostuvat yhteisöjen ja viiteryhmien sisällä ja suhteessa joihinkin toisiin yhteisöihin ja kielenkäytön muotoihin. Tämä on monimutkainen ja moniulotteinen maailma, jota sosiolingvistiikan alalla erilaisin lähestymistavoin tutkitaan.
Omat tutkimukseni edustavat pääosin niin kutsuttua kansanlingvistiikkaa, joka sosiolingvistiikan alalajina tutkii kielenkäyttäjien lähestymistapoja kieleen, kielellisiä asenteita ja erilaisten maallikoiden ymmärrystä kielellisestä monimuotoisuudesta. Kielenkäyttäjien kielitietoisuus ja asenteet ovat yhteydessä sosiaalisiin erontekoihin ja esimerkiksi kielen muuttumiseen. Ja tämä problematiikka onkin alan tutkimuksen keskiössä. Itse pidän tärkeänä alan teoreettista ja menetelmällistä kehittämistä, jatkuvaa refleksiivisyyttä ja kriittisyyttä sen suhteen, millaisia lähtöoletuksia me kielentutkijat itse kielestä ja kielen käyttäjistä tutkimusasetelmiimme rakennamme, millaisia kysymyksiä me kysymme ja millä tavoin kielenkäyttäjiä tutkimuksiimme asemoimme. Vaikka tutkimukseni empiirinen konteksti on suomi ja erityisesti suomen kieli, on tutkimuksen tieteellinen konteksti hyvin kansainvälinen. Kaikkein eniten kansanlingvistiikan alalla niin Suomessa kuin kansainvälisestikin on tutkittu ihmisten murrekäsityksiä. Suomessa sitä, miten ihmiset jäsentävät mielessään suomen kielen murteita ja millaisten kielenpiirteiden ja kielellisten erojen avulla eri murteita kuvitellaan ja toisiinsa suhteutetaan. Olen itse ollut vakiinnuttamassa suomen kielen tutkimukseen kansanlingvistiikan perinnettä tekemällä ensimmäisen tätä alaa edustavan väitöskirjan Suomessa. Siinä tutkin Suomen tornionlaaksolaisnuorten ympäristösuhdetta selvittämällä murretietoisuuden ja aluetietoisuuden välisiä yhteyksiä ja pääsin valottamaan mekanismeja, jotka konkreettisesti vaikuttavat yksittäisten murrepiirteiden säilymiseen tai katoamiseen. Tämä tutkimus myös antoi sysäyksen lähestyä kriittisesti murretutkimuksen perinteisiin sisäänrakentunutta staattista tilakäsitystä. Tämä on myös heijastunut myöhempiin väitöksen jälkeisiin tutkimuksiin ja niiden tavoitteisiin. Monella meistä on joko havaintoja tai omakohtaistakin kokemusta siitä, miten kouluissa on puheterapeuttien tai erityisopettajien tuella korjattu oppilaiden ääntämystä, erityisesti R:n ja S:n ääntämystä. Siinä missä varsinaisen R-vian ja S-vian eli lespaavan S:n korjaaminen on kansainvälisestikin tunnettu käytäntö, liian etiseksi ja teräväksi tulkitun S-äänteen korjaaminen on ollut lähinnä suomalainen erityispiirre. Kiinnostava onkin kysymys, miksi Suomessa on päädytty etisen ja terävän S-ääntämyksen korjaamiseen. Mitään ilmeistä motivaatiota tähän ei nimittäin ole sen vuoksi, että suomen kielessä on vain yksi sibilanttiääne eli yksi S, ja siten se on kielessämme niin sanotusti vapaassa vaihtelussa. Toisin sanoen sillä, kuinka S:n ääntää, ei ole vaikutusta sanan semanttiseen merkitykseen. Miksi siis liian etistä ja terävää S on 1900-luvun puolivälin paikkeilta lähtien haluttu Suomessa korjata? Tämä oli kysymys, jonka äärelle minut ja kollegani alun alkaen johdattivat tavallisten kielenkäyttäjien metakielelliset kommentit, jossa kohdeltiin faktana jotakin sellaista kuin helsinkiläinen S, stadi S, pissis S, city S ja niin edelleen. Näitä pääkaupunkiseudun kielimaisemaan liittyviä kansanomaisia luonnehdintoja oli noussut esiin useissa 2000-luvulla eri puolella Suomea tehdyissä kansanlingvistisissä tutkimuksissa. Halusimme perehtyä tähän tarkemmin, koska kielitieteellisesti mitään sellaista ilmiötä kuin helsinkiläinen S ei tunneta. S:n vaihtelu kielijärjestelmässämme on kielitieteen näkökulmasta yksilöllistä ja ääneympäristöön kytkeytyvää vaihtelua, ei siis alueellisesti vaihtelevaa. Mutta kansalaisten käsitys helsinkiläisten omintakeisesta S:stä on kuitenkin merkillisen vankka. Mistä tässä on kyse? Tätä tutkimme monitieteisessä tutkimusryhmässä edeten erilaisista koeasetelmista ja haastatteluista, verkkokeskustelujen sekä erilaisten historiallisten lähteiden ja arkistomateriaalien tutkimiseen. Selvisi, että juuret käsitykselle helsinkiläisestä S:stä ovat jo 1800-luvun lopun Helsingissä ja silloisessa Suomen yhteiskunnallisessa tilanteessa, jonka heijastumat ovat läsnä vielä tämän päivänkin Helsinkiin kohdistuvissa käsityksissä ja asenteissa. Käsite helsinkiläinen S syntyi kansan suussa ja mediassa 1800-luvulla, kun suomea alettiin kehittää niin kansakuntana kuin kielenäkin, ja suomen kieli haluttiin pitää puhtaana vieraista vaikutteista, erityisesti Ruotsista. Tuohon aikaan Helsingin väestön enemmistö oli ruotsinkielistä, mutta väki alkoi kansallisuusaatteen motivoivana vaihtaa kieltä suomeen. Oman aikansa maalittamisen kohteeksi joutuivat suomea toisena kielenään käyttävät ruotsinkieliset näyttelijät, erityisesti tietyt naisnäyttelijät,
joiden kielenkäyttöä Helsingin tuolloin vastaperustetussa suomalaisessa teatterissa, nykyisessä Kansallisteatterissa, arvioitiin eräänlaisena puhtaan Suomen mallina. Heidän ässiään pidettiin kuitenkin aivan liian etisinä ja terävinä ja Ruotsin mallin mukaisina. Näitä ässiä äänekkäästi ja läpi 1900-luvun erinäisissä hyvän Suomen oppaissa ja oppikirjoissa paheksuttiin Suomen normin vastaisina, mutta piiloisemmin niitä myös ihailtiin. Olemme tutkimusryhmässämme osoittaneet, miten tuossa 1800-luvun Helsingin kielipoliittisessa tilanteessa syntyneellä ääntämyksen normilla on jatkumonomainen kytköksensä 100 vuotta myöhemmin itä-helsinkiläisissä lähiöissä kehittyneeseen pissis-ässään, tai toisin sanoen siihen, kuinka pissis-alakulttuurin edustajat tulivat omaksuneeksi tyylilliseen repertuaarinsa etisen, sihahtavan ääntämyksen. Vaikutteet ovat tosin kansainvälisen populaarikulttuurin tyyleissä, mutta myös kotimaisissa 1950-luvun iskelmätähdissä, joista moni sattumoisin oli taustaltaan ruotsinkielinen. Ehkä osin sattumien summanakin juuri terävästi sihahtavasta ässästä, josta jo 1800-luvun Helsingin kaksikielisiä naisia moitittiin, kehittyi iskelmätähteiden indeksi eli tunnusmerkki. Samaan aikaan kun nuoriso villiintyi Laila Kinnusesta etisine ässineen, haluttiin kuitenkin nuorison yhä edelleen oppivan ja noudattavan kunnollista supisuomalaisen ässän ääntämystä tarvittaessa puheammattilaisten tuella. Tuo normatiivinen jännite on käytännössä tehnyt ässän normista poikkeavasta ääntämyksestä tyylillisen resurssin, joka ajan saatossa on muovautunut eräiden muidenkin tyylien ja identiteettien tunnusmerkiksi. Helsinkiläisen ässän tapaus on hyvä esimerkki kieli-ideologisten rakenteiden kauaskantoisuudesta ja vaikutusvaltaisuudesta. Siitä, miten maailman muuttuessa normatiiviset rakenteet hievahtavat hitaasti. Tänä päivänä etisen ja terävän ässän ääntämystä ei korjata puheterapian ja erityisopetuksen keinoin enää yhtä pontevasti kuin takavuosina. Ruotsin kieltä ei ole enää aikoihin nähty suomen kielelle uhkana. Ja olemme monikulttuuristuvassa Suomessa tottuneet suomen kielen uusiin moninaisuuksiin. Helsingillä on silti edelleen suomalaisessa kielellis-kulttuurisessa maisemassa omanlaisensa kestopahiksen rooli. 1800-luvulla syntynyt tilanne, jossa silloin teollistuva, moderni, paheellinen pääkaupunki asettui puhtaita maaseutumurteita ja talonpoikaiskulttuuria vasten, näkyy vielä tänäkin päivänä omanlaisenaan stadi vastaan lande-asetelmana. Tämä kaupungin ja maaseudun vastakkainasettelu tietyllä tapaa manifestoituu kansansuussa kehittyneessä helsinkiläisen ässän käsitteessä. Siinä, missä helsinkiläinen äs todella oli 1800-luvun Helsingissä lingvistinen fakta, on se tänä päivänä jo itse käsitteensä kautta ennen muuta tapa kuvitella Helsinkiä paikkana ja asemoitua suhteessa kuviteltuihin helsinkiläisyyksiin. Tähän äänteeseen liittyvien merkitysten tutkimisen avulla olemme saaneet ja avanneet ymmärrystä siihen, miten asenteet Helsinkiä ja helsinkiläispuhetta kohtaan ovat syntyneet ja kehittyneet. Samalla olemme nostaneet päivänvaloon esimerkin siitä, miten pitkäaikaistenkin institutionaalisten käytänteiden taustalla voi olla tietynlainen normi tai kieli-ideologia, jonka syntysyyt ajan saatossa ovat jo kauan sitten meille hämärtyneet. Kuten 1800-luvun Helsingissä, myös tämän päivän Suomessa elämme uudenlaisessa monikielisyystilanteessa. Omassa ajassamme emme vielä välttämättä täysin edes hahmota, millaisiin mekanismeihin meidän tulisi huomiota tässä ajassa kiinnittää, jotta tulisimme pikemmin edistäneeksi kuin hajottaneeksi mahdollisuuksia osallisuuksiin ja tasa-arvoisuuden kokemuksiin. Kielipoliittiset päätökset ovat aina suoraan tai välillisesti ihmisten osallisuuteen ja siten hyvinvointiin liittyviä. Kielikysymykset eivät olekaan koskaan pelkästään kielikysymyksiä, eivätkä kieliasenteet milloinkaan liity pelkästään kieleen. Kansanlingvistinen tutkimus onkin moninaistumassa. Vuorovaikutuksen medioituminen, teknologiavälitteisyys ja esimerkiksi saavutettavuuslainsäädännön tuottamat toimet niin materiaalien kuluttajien arjessa kuin materiaalien tuottajien prosesseissa ovat teemoja, joihin kielitietoisuustutkimuksenkin keinoin on tarpeellista tarttua. Parhaillaan olen kehittämässä näihin liittyvää tutkimusta pyrkien samalla myös kehittämään sellaisia tutkimuksen muotoja, joissa tutkittavien on mahdollista ottaa rooli aktiivisina tutkimuskumppaneina.
Tällaista osallistavaa kansalaistieteellistä tutkimusta on kielitieteissä tehty toistaiseksi vielä vähän, mutta tässä näen omalla tieteenalallani yhden sellaisen tulevaisuuden haasteen, jota haluan olla edistämässä kansainvälisessä tiedeyhteisössä.